Hei suomen kielen opiskelijat! Opiskellaan, miten passiivin imperfektiä käytetään ja miten se muodostetaan. Ensin esimerkkejä passiivin presensistä. Minulla on ensi viikolla loma. Lomalla levätään, rentoudutaan, nukutaan hyvin, tavataan ystäviä, urheillaan, ollaan perheen kanssa. Ei stressata, ei kiirehditä. Sanotaan sitten nämä samat asiat passiivin imperfektissä. Minulla oli viime viikolla loma. Lomalla levättiin, rentouduttiin, nukuttiin hyvin, tavattiin ystäviä, urheiltiin, oltiin perheen kanssa. Ei stressattu, ei kiirehditty. Huomaa, että astevaihtelu on heikko. Rentouduttiin, nukuttiin, ei kiirehditty. Kerrotaan vielä, milloin ja miten passiivin imperfektiä käytetään. Imperfektissä tekeminen alkoi ja loppui menneisyydessä. Se ei jatku enää. Passiivia käytetään, kun tekijää ei kerrota. Esimerkiksi 1950- ja 1960-luvulla muutettiin työn perässä maalta kaupunkiin. Suomeen rakennettiin 70-luvulla paljon betonilähiöitä. Silloin ei tiedetty niin paljon sisäilmaongelmista kuin nyt. Seuraavaksi puhekielen me-passiivi. Me mentiin viime viikolla mökille. Me ei haluttu mennä autolla, vaan otettiin bussi ja käveltiin loppumatka. Me saunottiin ja uitiin koko viikonloppu. Sitten me myös tehtiin pitkiä metsäkävelyjä. Huomaa, että me-passiivissa on aina mukana me-pronomini. Miten passiivin imperfekti tehdään? Jos osaat jo passiivin presensin, sinun on helppo tehdä passiivin imperfekti. Ensin verbityyppi 1. Esimerkiksi puhun, etsin. Minä-muodon n lähtee pois. Ja lisätään tiin, tiin, 2 teetä. Puhun, puhuttiin. Etsin, etsittiin. Jos vartalon lopussa on a tai ää, se muuttuu eeksi. Esimerkiksi maksan, maksettiin. Tiedän, tiedettiin. Otan, otettiin. Sitten verbityyppi 2. Syödä, tehdä. Ja verbityyppi 3. Opiskella, mennä. Otetaan perusmuodon pääte pois ja lisätään tiin, tiin. 1 tee. Syödä, syötiin. Tehdä, tehtiin. Opiskella, opiskeltiin. Mennä, mentiin. Verbityypeissä 4, 5 ja 6 otetaan myös perusmuodon pääte pois ja sen jälkeen
lisätään infinitiivin vartaloon TTIIN, tiin, 2 teetä. Haluta, haluttiin. Tarvita, tarvittiin. Edetä, edettiin. Katsotaanpa sitten passiivin negatiivinen imperfekti, eli kieltomuoto. Verbityyppi 1. Minä-muodon n-pääte otetaan pois. Sen jälkeen lisätään ei-sana ja joko TTU tai TTY, 2 teetä. Puhun, ei puhuttu. Etsin, ei etsitty. Huomioi, että jos verbissä on a tai ää, niin se muuttuu eeksi. Maksan, ei maksettu. Tiedän, ei tiedetty. Verbityypeissä 2 ja 3 otetaan perusmuodon pääte pois ja lisätään ei ja joko tu tai ty. Tu, ty, 1 tee. Syödä, ei syöty. Tehdä, ei tehty. Opiskella, ei opiskeltu. Mennä, ei menty. Verbityypit 4, 5 ja 6. Otetaan perusmuodon pääte pois ja lisätään taas ei sekä joko TTU tai TTY, 2 teetä. Haluta, ei haluttu. Tarvita, ei tarvittu. Edetä, ei edetty. Kerrataan vielä lyhyesti. Verbityypit 1, 4, 5 ja 6. 2 teetä. Puhuttiin, ei puhuttu. Haluttiin, ei haluttu. Tarvittiin, ei tarvittu. Edettiin, ei edetty. Verbityypeissä 2 ja 3 on 1 tee. Syötiin, ei syöty. Mentiin, ei menty. Ja kerrataan vielä, mitä lomalla tehtiin ja mitä ei tehty. Kiitos, että katsoit. Nähdään taas pian.